mennä. 6, vasen täys miinus ja oikee täys 4. Nyppy 2, hae vasen plus 31, nyppy ja vasen täys miinus. Toistan 31, nyppy ja vasen täys miinus 5 suoraks. Pikkunyppy 6 suoraks, huomio nyppy ja oikee K. 7 suoraks. Nyppy täys 2, nyppy täys 4, oikee täys miinus. Ja vasen täys 8 suoraks. Oikee eri viettää pidä. 3. Oikee täys miinus aukee 6. Vasen täys miinus lopussa yli 4. Oikee täys 3. Nyppy täys 4. Vasen plus 2. Pikkunyppy 4. Oikee eri. Pitkä. 7. Lyhyt oikee K. Jatkuu oikee eri. 51. Vasen eri. Lopussa yli. Ja oikee helppo. Ja vasen eri. 2. Vasen täys yli. 7. Oikee täys miinus yli sumppuun. Ja vasen helppo. Ja oikee täys miinus. 2. Vasen helppo yli. Heittää. 2. Pikkunyppy 3. Vasen helppo. 2. Pikkunyppy 3. Oikee ja vasen eri. Pitkä. 5. Nyppy 3. Nyppy oikee laita täys. 7. Oikee täys miinus. 4. Huomio nyppy ja oikee helppo viettää. Nyppy ja oikee helppo viettää. 5. Huomio oikee eri 2. Risteys oikee nopee. Oikee nopee. Ja vasen täys. 5. Vasen täys miinus yli 4. Nyppy ja oikee täys. 2 yli 2, 7 suoraksi. Nyppy keskeltä ja oikee täys miinus linjalla. 31. Oikee täys lopussa yli. Ja vasen täys 3. Oikee täys miinus pitkä 7. Vasen täys lopussa yli. Ja huomio oikee helppo sumppaa. Ja vasen täys miinus 3, oikee täys miinus 5 suoraks. Nyppy oikee laita täys 6, vasen täys miinus, kirraa lopussa yli. Ja oikee helppo ja vasen eri. 6 suoraks. Vasen täys miinus 5, oikee eri. 3, nyppy täys. Maali yli 2, maali nyt. Olihan se härski hartikaileksi.